Se on Suomi terve ja kaljaporinaa. Tuossa joku aika sitten join sen tämä 5.0 International Panimon 5.0 Original olut, mutta nyt on tuonne 9.0 Original olut. Meidän panomestarimme tekivät tämmöisen meripihkapunaisen maultaan voimakkaan oluen, joka tarjoilee makean, täyteläisen ja maltaisen maun. Nauti chillotessasi kavereiden kanssa tai juhlissa tai matkalla, kun on kävelykalja, joka tämmönen on. Tämmönen niinku aito ja maukas. Sinulle, missä ikinä oletkin. Strong beer. Joo, no tämä on kohtalaisin strongia, niin vahvaa olutta tämmönen. Ja Katsotaan vielä nuo, mitä se on. Vettä, ohramallasta, sokeria ja humala uutetta. Tuo ei kuulosta ihan niin hyvältä. Tämä ei ole tehty tämmöisen hyvän lain mukaan ihan selvästikään. Niin. Mutta joo. Saksalainen olut kuten kyssissä. Sanotaanko, että mulla on epäilykseni tästä. Onkohan jaksaa juo koko tuoppia. Mulla on parempaakin tekemistä kuin juo huonoja oluita. Huonoja viinoja mä kyllä voi juo, mutta en huonoja oluita. Tästä tulee sellainen tietty tuoksu, mikä on näistä tämmöisistä vahvoista laakereista monesti tuttu. En välttämättä arvosta. On se parempi sitten kuin se vihreän pullon haju, mutta kuitenkin. Tämän mä ostin tietenkin Alkosta, koska tää on niin näin vahva kaupasta. Tää on ehintään kuin prosentin liian vahva, mutta kuitenkin. Joo. Maistetaanpas kohta, kunhan tuo vaihtoehtoissa menee. Tänään alkoi jääkiekon MM-kisat. Katsoo tässä Suomen peliä aikaisemmin Itävaltaa vastaan. Itävallan Tolvanenhan se piti Itävaltaa paljolti pystyssä, että paikkoja kyllä Suomella oli, mutta se torjui ne kaikki. Mutta sitten meinas ottelun lopussa vähän suomalaisilta vähän niin kuin usko loppua ja meinas käydä hupsista. Se kiekko kävikin jo maalissa, mutta se oli sen verran maalivahin häirintä, että se hylättiin se Itävallan maali. No, aina siinä menee niin, että se on nousujohtaja tuo Suomen turnaus. Joo, nyt voi maistaa. Sehän on tommonen amberin tonne punertava värinen, tonne kuparin värinen. Ja vaahto on tommonen tiheä. No niin, justiinsa. Tää on just tämmösiä liian vahvoja laakereita, mistä tämä muu maku ei niinku yhtään tue tätä vahvuutta. Tässä on oikeastaan niinku pelkästään tämä alkoholi niinku vahvuus edellä heityttää ollut tekemään. Tämä lopputulos on hirvittävä. Tuo oikeasti puistattaa, se on semmonen teennäisen makean oloinen. Ja ei tästä ole niinku, ei sitä hyötyä kellekään tämmöistä juomista oikeesti. No, hirviän karvas. Se on toisaalta semmonen teennäisen makea ja semmonen väärällä tavalla katkeroinen. Ei pysty antaa peukkua. Huono olut. Moro.